taas kaikki. Me ollaan Beni ja Emppu. Ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää on meidän YouTube-kanavan ensimmäinen video. Ja me tehtiin siis yhteinen kanava, koska mä oon Beni Boy ja tää on Eemeli Matti. Ja siis te, jotka on Beni Boy ja te, jotka on myös mun kanava, eli Eemeli Matti. Ja tilaa totta kai tää kanava. Niin, mä tilaisin just, että meillä on yksi tilaaja. Niin. Minkälainen huolivilli tästä kanavasta tulee? Musta tuntuu, että me tullaan saadaan tyyliin tämän vuoden aikana 100 tilaajaa. Niin mustakin oikeesti. Siis musta tuntuu, että me ollaan parempia kuin Niko ja Santtu. No emme ehkä niin paljon. Ei ehkä. Mut siis tällä videolla on tulossa kaikkea haastevideoita ainakin. Niin esiin jotain tramppahaastevideoita. Ja sitten tulee varmaan laivavideoita, jos me mennään laivalle. Mutta se on vähän vaikea kaksi, mutta ehkä sitten semmoista tapahtuu. Niin. Sitten jotain tramppavideoita ja söpävideoita. Ja Niin tulee. jotain Tulos kaikki semmoista fiksua sisältöä. Niin, fiksua sisältöä. Ei mitään semmoista. Ei tulla ehkä mitään pelivideoita tekemään. Niin. Tai ehkä jotain Stumblecaust-videoita on mahdollista. Mutta kuitenkin aloitetaan. Niin, nyt me aloitetaan tubettaminen tällä kanavalla uudestaan. Niin kuin me ollaan aloitettu omilla kanavillamme. Ja tilaa myös Super ja JH. Tilatkaa sekin. Niin, se on oikeasti hyvä kanava. 17 tilaajaa jo. Niin, oikeasti, miettikää. Ja 5 videoa vielä. Niin. Ja munkin kanavalla on 24 tilaajaa ja Beniboyn kanavalla 18 tilaajaa. Eli te, jotka on kaikkien meidän kanava, mutta te, jotka on suhteellisesti tää kanava. Niin. Tästä kanavastahan tulee maailman paras YouTube-kanava. Niin, se tulee. Parempi kuin Lakko. Niin. Niin oikeesti. Parempi kuin Lakko. Tiedätkö sarjalla? Se on 1 miljoona tilaa. Meillä on parempi kanava kuin Silki. Niin onkin. Niin siis oikeesti. Siis tää on eka videokin jo tämmönen ihmeellinen. Niin, ja musta ja täällä on Benkun puhelin. Kattokaa. Se on vähän hajonnut tää. Hei, kattokaa. Tää on vähän hajonnut. Tää. Niin. Oikeesti toi Benkku, toi sun panssarilla se on ihan hajonnut.